Opintopolku on valtion koulutustietoportaali, mistä löytyy kaikki viralliset tiedot oikeastaan kaikista koulutuksista, mitä Suomessa on tarjolla. Oli sitten kyseessä yliopisto, ammattikorkeakoulu, koulutus, lukiokoulutus, ammatillinen tai muu koulutus. Eli hyvin laajasti löytyy tietoa erilaisista koulutuksista. Jos ajattelee lukiolaista ja lukiolaisen jatko-opintomahdollisuuksiin liittyvää tiedonhakua, niin varmastikin ne olennaisimmat koulutukset on korkeakoulutus eli ammattikorkeakoulu ja yliopistokoulutus sekä sitten lukion oppimäärään pohjautuva ammatillinen koulutus. Opintopolussa on oikeastaan 3 erilaista hakukonetta ja ensimmäinen niistä on selaile koulutuksia aiheittain. Eli voit valita tästä esimerkkinä vaikkapa luonnontieteet. Ja valitaan vaikkapa maantiede. Ja hakukone näyttää, mitä eri vaihtoehtoja on olemassa. Toinen on hakukoneena minne hakisin, eli ohjaava haku. Tästä voi valita vaikkapa sitten ammattikorkeakoulun puolelta taiteen, musiikin eli luovan alan koulutus. Ja otetaanpa täältä vaikka elokuva, televisio. Ja tämä on esimerkkinä Helsinki. Eli näin saadaan rajattua näitä eri koulutusvaihtoehtoja. Sitten tämä 3. hakukone on koulutuksen hakeminen hakusanalla. Eli tästä opintopolun etusivulta löytyy tämä hakukenttä, mihin voi syöttää vaikka esimerkiksi kauppatieteet sanan. Niin kuin näkyy, se antaa erilaisia hakusanaehdotuksia. On ihan tämä yleinen, eli kauppatieteet, sitten on koulutukset ja tutkinnot. Jos halutaan katsoa esimerkiksi vaikka kauppatieteiden kandidaatista ja maisterista lisätietoa, niin painetaan tästä. Ja opintopolku sitten kertoo, että mitä vaihtoehtoja kauppatieteiden kandidaatin ja maisterin tutkintoon sen hakukohteisiin on. Opintopolussa on aina hyvä rajata tätä hakua itselleen sopivaksi. Ja niin kuin tässä ohjetekstissäkin lukee, niin pohjakoulutukseksi kannattaa aina valita lukio- ja tai ylioppilastutkinto sekä sitten tämä haluttu koulutustaso. Otetaan esimerkiksi niin, että haetaan vaikka sosiaaliala hakusanalla. Valitaan pohjakoulutukseksi tämä lukio- ja tai ylioppilastutkinto, jottei tähän sitten tule sellaisia hakukohteita, mihin sä et voi hakea, eli esimerkiksi maisteriohjelmat, johon vaatii alemman korkeakoulututkinnon, jotta niihin pystyy ylipäätänsä hakemaan. Sitten jos halutaan tutustua vaikkapa ammatillisiin tutkintoihin, niin valitaan tuosta ammatilliset tutkinnot. Sitten jos halutaan näitä ammattikorkeakoulututkintoja, valitaan se.
Ja sitten jos halutaan yliopistotutkintoja, mitkä liittyy hakusanaan sosiaaliala, niin tuosta yliopisto. Ja on myös hyvä valita täältä tämä, että mistä hausta on kysymys. Ja lukiopohjaltahan haetaan aina tässä korkeakoulujen yhteishaussa. Näin. Eli nyt meillä on tässä lista koulutuksista, jotka on korkeakoulujen yhteishaussa, yliopistotutkintoja ja joihin voi hakea lukiopohjalta. Sitten jos mennään ihan tähän, että mitä eri tietoja täältä tietyn hakukohteen kuvauksesta löytyy, niin koulutuksen kuvausvälilehdeltä löytyy tällaista perustietoa, koulutuksen kesto, laajuus, niin poispäin, koulutuksen tavoite, sisältö, opintojen rakenteesta, uramahdollisuuksista, pätevyyksistä, kansainvälistymisestä ja niin edelleen. Valintaperusteet ja pääsykoevälilehdeltä löytyy lisätietoa siitä, että miten esimerkiksi alkupisteet lasketaan ja minkälainen pääsykoe on. Eli tärkeimmät osiot tästä välilehdeltä on nämä valintaperusteet sekä sitten tämä pääsy- ja soveltuvuuskoe osio. Sitten tässä kolmannella välilehdellä on esittely tästä opiskelupaikasta. Ja opintopolussahan sitten tehdään tämä haku korkeakouluihin lukion jälkeen tai sitten ammatillisen koulutuksen. Aivan samalla tavalla kuin haetaan peruskoulun jälkeen lukiokoulutukseen tai ammatilliseen koulutukseen, niin opintopolussa sekin haku tehdään.